Moi! Joo, eli tässä videossa kerron vähän ensi vuoden noista projekteista. Ja ensimmäinen projektini olisi ensi vuodella pitäisi saada laitettua. Niin on April RX 50. Se pitäisi syödä. On tossa. Noin. Niin, siinä pitäisi hommata moottori, sähköt ja muutakin vaan. Sitten pitäisi vielä laittaa yksi skootteri, pitäisi projektoida ja ehkä vielä ensi vuoden sisällä pari maasturia. Laita tykkäys jos tykkäsit ja tilaa kanavaa jos haluaa. Moi!